Miksi me saadaan näin hyvää palautetta meidän PT-koulutuksesta? Mä kerron sulle pikkusen taustaa. Mä oon toiminut useammassa PT-koulutusorganisaatiossa kouluttajana ja kehittäjänä, ja tää viimeisin eli Impulssi, niin me ollaan luotu tosi vahva elintapavalmennus kärki tähän koulutukseen ja sitä kautta saatu ehkä vähän kokeneempaa, vähän varttuneempaa porukkaa mukaan koulutuksiin ja semmosia tyyppejä, joiden motiivi on ennen kaikkea oman hyvinvoinnin pistäminen huippujiiriin. Mulla oli pieni pelkotila siitä, että tää ei ole niin seksikästä, kun me ei puhuta pelkästään kehonmuokkauksesta tai suorituskyvyn optimoinnista, vaan nimenomaan siitä kokonaisvaltaisesta, holistisesta ihmisen valmentamisesta. Mutta miten kävi? Itse asiassa paljon paremmin kuin mä olisin osannut edes kuvitella. Eli meidän koulutuksiin tuli sitä varttuneempaa ja ehkä semmoista kypsempää porukkaa, joille tämä meidän impulssifilosofia resonoi tosi vahvasti. Ja mun täytyy antaa kyllä vähintään 4,9/5 palautteeksi meidän opiskelijoille, jotka on ollut tosi sitoutuneita, tosi innokkaita, motivoituneita, rasitushakuisiakin, eli on pistetty oikeasti kroppaa likoon tuolla koulutuksissa, oltu täysillä mukana ja itse asiassa oltu ihan huikealla asenteella matkassa. Eli ei pelkästään tämä meidän saama huippupalaute, vaan itse asiassa se, että me molemmat osapuolet ollaan oltu täysillä mukana. Tämä on kaksisuuntainen tie. Se, että opiskelija pistää parastaan, niin se pistää meidätkin, pistää itteemme likoon ja siitä on varmasti syntynyt tämä meidän huippupalaute. Jos sua kiinnostaa Impulssi PT-koulutus, niin käy kattoo meidän kesäkampanja ja syksyllä pääset matkaan. Nähdään siellä.